Herra, me kiitämme sinua tästä illasta. Ja Herra, kiitos siitä, että jo tässä alkuvaiheessa me saamme luovuttautua täysin Pyhän Hengen valtaan. Ja Pyhä Henki, me tunnustamme tänäkin iltana olevamme täysin riippuvaisia sinusta. Herra, sinun sanasikin se meille ilmoittaa, ei väellä eikä voimalla, vaan minun hengelläni. Herra, kiitos siitä, että tässä hetkessä joka ikinen meistä me saamme nostaa katseemme Jeesus sinuun. Me saamme nostaa katseemme sinuun, joka aukaisi taivaat ja lähetit Pyhän Hengen, lähetit tuon luvatun Pyhän Hengen. Ja Pyhä Henki, me pyydämme sitä tänä iltana, että sinä toimit vapaasti, että sinä kirkastat Kristuksen meidän keskuudessamme. Herra, me ei pyydetä pieniä tänä iltana, vaan Herra, me tiedetään, että kun me pyydämme enemmän, niin sinä sanot enemmän, koska sinun enemmän on enemmän kuin ihmisen enemmän. Ja Herra, me pyydämme sitä, mikä on sinun standardeissasi enemmän. Me pyydämme sitä, että se mitä sateet laita illoissaan nähty, moni kertaistuu, Herra, sinun voimasi, sinun väkevyytesi, sinun kirkkautesi saa tulla ilmi. Ja me julistamme koko tälle alueelle Jeesuksen veren ja nimen voittovoimaa. Herra, kiitos siitä, että yhä tänään evankeliumi on voima, joka pelastaa joka ikisen, joka uskoo. Ensin juutalaisen, sitten kreikkalaisen. Herra, me kiitämme siitä, että tänä iltana tuo veren voittovoima, evankeliumin voima tekee työtä tässä salissa. Herra, kiitos siitä, että nyt sydämet, jotka ei vielä ole antautuneet sinulle, ne saa tänä iltana antautua. Herra, kiitos siitä armosta, joka lepää tämän talon yllä, tämän salin yllä, myös tänä iltana, että se, joka kurottautuu Jeesus sinua kohti, se, joka kurottautuu sinua kohti sairaana, saa sanoa niin kuin se verenvuotoa sairastanut nainen, sillä hän tiesi, että jos hän vain saisi koskettaa, jos hän vain saisi koskettaa tuota Nasaretin miestä, hän tulisi terveeksi. Herra, kiitos siitä, että tänä iltana ei kuunnella ihmistä. Tänä iltana ei etsitä ihmiseltä, vaan tänä iltana on tultu kohtaamaan elävää Jumalaa, pyhää kaikki valtiasta Herraa. Jeesus, olemme tulleet kohtaamaan sinua, joka olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Herra, kiitos siitä, että joka ikisen sinä kohtaat, joka sinun tykösi tulee. Herra, me nörrymme sinun edessä, polvistumme sinun pyhyytesi edessä. Me kunnioitamme sinua. Me kunnioitamme sinun sanaasi. Me kunnioitamme sinun Pyhää Henkeäsi. Ja Herra, me kiitämme siitä, että me saamme koroittaa sinun herruuttasi koko tämän salin ylle. Jeesus, ole Herra. Ole Herra. Ja vaikuttakoon sinun herruutesi sitä moninaista työtä meidän elämässämme. Vapautumista, parantumista, Pyhällä Hengellä täyttymistä. Rakkaat ystävät, Raamattu kertoo meille, että me saamme ylistää häntä ymmärryksellämme, mutta saamme ylistää häntä myös hengellämme. Ja mä pyydän sinua antautumaan vielä hetkeksi aikaa tähän rukouksen ilmapiiriin ja nostetaan sydämissä nouseva Pyhän Hengen synnyttämä ylistyslaulu kirkkauden kuninkaalle. Hetken aikaa palvotaan vähän häntä ilman edes minkäänlaista orkesteria tai minkäänlaista tukea. Antaudutaan sellaisen spontaaniin Pyhän Hengen inspiroimaan palvomiseen, koska hän on sen arvoinen. Oio ve vere lo ve mere ya sino ve vere ya de Adonai Adonai o ve vere le kama holy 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 sin na vereka sin mo vereleka sin mo vereke meta oh Koroitan sinua.
sinua, odotan sinua, Herrani, odotan sinua, odotan sinua. Odotan sinua, Herrani. Odotan sinua, odotan sinua, odotan sinua. Siis häntä palvokaamme, oi häntä palvokaamme, oi häntä palvokaamme, oi kuningas. Siis häntä palvokaamme, oi häntä palvokaamme, oi häntä palvokaamme, oi kuningas. Halleluja! Jeesus! Amen, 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 amen. Amen, amen. Ja sitten tulee sanoma sinulle, joka olet tullut tänne autolla, jonka rekisterinumero on KSV8 alkuinen siellä. Ja kaikki menee uusiksi. Ihan kaikki menee uusiksi. Ihan kaikki menee uusiksi. Herra tahtoo tehdä lunastavan työn sinun elämässäsi tänä iltana. Sä tuut tänne ja sä koet, että tää homma on niin rikki, tää on niin levinnyt. Mutta Herra sanoo, että hän ei tahdo ikään kuin palaa palata. Hän sanoo, luovuta koko pakka, luovuta koko pakka, luovuta koko kaikkinen. Sä saat antaa sen kaiken hänelle. Raamattu sanoo, lupaa, heittäkää teidän taakkanne minun puoleeni. Minä teitä kannattelen. Saat tänä iltana heittää koko tuon tilanteen, työtilanteen ja perhetilanteen. Hän ei tarvitse meidän luetella niitä. Hän tietää ja sinä tiedät. Jätä ne hänen eteensä. Saat laskea ne Herran kasvojen eteen. Ja luottaa siihen, että hän sen hoitaa. Amen. Yksi profeetallinen sana lisää ennen kuin jatketaan eteenpäin. Se oli Johannes 11. Tuli tämmöinen sana täältä kohdin. Johanneksen evankeliumista luvusta 11 jakeesta 34 eteenpäin, kun Lasarus herätetään kuolleesta. Tämä on jollekin tänä iltana, mutta mä uskon, että se on useammalle ihmiselle tänä iltana. Mä sanon tämän ennen kuin me mennään eteenpäin. Sillä jakeesta 34 tapahtuu näin, Jeesus on haettu siis, kun hänen hyvä ystävänsä Lasarus on kuollut, haudattu. Ja hän sanoi, mihin te panitte hänet? He sanoivat hänelle, Herra, tule ja katso. Ja Jeesus itki. Niin juutalaiset sanoivat, katso, kuinka rakas hän oli hänelle. Mutta muutamat heistä sanoivat, eikä hän, joka avasi sokean silmät, olisi voinut tehdä sitäkin, ettei tämä olisi kuollut. Niin Jeesus joutui taas liikutuksen valtaan ja meni haudalle, ja se oli luola, ja sen suulla oli kivi. Jeesus sanoi, ottakaa kivi pois. Martta, kuolleen sisar, sanoi hänelle, Herra, hän haisee jo, sillä hän on ollut haudassa 4. päivää. Jeesus sanoi hänelle, enkö minä sanonut sinulle, että jos uskoisit, niin sinä näkisit Jumalan kirkkauden. Niin ne ottivat kiven pois. Ja Jeesus loi silmänsä ylös ja sanoi, Isä, minä kiitän sinua, että olet minua kuullut. Minä kyllä tiesin, että sinä minua aina kuulet, mutta kansan tähden, joka seisoo tässä ympärillä, minä tämän sanon, että he uskoisivat sinun lähettäneen minut. Ja sen sanottuansa hän huusi suurella äänellä, Lasarus tule ulos. Ja kuollut tuli ulos, jalat ja kädet siteisiin käärittyinä, ja hänen kasvojensa ympärille oli kääritty hikiliina.
Jeesus sanoi heille, päästäkää hänet ja antakää hänen mennä. Ja nuo viimeiset sanat on monen ihmisen elämään ja sydämeen tänä iltana. Päästäkää hänet ja antakaa hänen mennä. Se ei ollut tarpeeksi. Jumalan työ ei loppunut siihen, että Lasarus herätettiin kuolleista, vaan sen jälkeen piti vielä ottaa siteet käsistä ja jaloista pois. Ja hikiliina kasvoi edessä. Jos me ollaan vielä hautakääreissä, niin vaikka me oltaisiin uudesti syntyneitä, niin jos on hautakääreet vielä silmiä edessä, niin ei me nähdä mihin päin me ollaan menossa. Eikä me päästä eteen. Päin, jos kädet ja jalat on sidottu, mutta tänä iltana se on Herran sana jonkun ihmisen elämään, että tänä iltana sinut päästetään niistä kaaleista, halleluja. Tämä on vapauden ilta, ja nyt ei vaan enää niin, että olet uudesti syntynyt, mutta edelleen tönkkönä, vaan tänä iltana saat lähteä eteenpäin Herran vapauttamana, halleluja. Vapautetaan, halleluja. Joten jos sinusta tuntuu, että sinun elämässä on haissut ikään kuin haudalta ja haissut kuolemalta ja että vihollinen on koettanut sitoa sinua, tiedä, että tänä iltana nuo sanat saa kaikua myös sinun elämässäsi ja sinun sydämessäsi, että nyt sinut päästetään vapaaksi, sillä joka poika tekee vapaaksi, hän on totisesti vapaa, halleluja. Ja totuus se on tekevä meidät vapaaksi, se tekee sinun elämässäsi työn tänä iltana, se väkevä Jumalan sana ja sana on hän ja hän tulee sinun elämäsi tänä iltana ja hän tekee sen ja saat lähteä täältä vapaana. Halleluja! Meillä on valtava ilta edessä ja mä tahdon kiittää Seinäjoen helluntaiseurakuntaa. Kiitos luottamuksesta, kiitos tästä kädenojennuksesta. Me ollaan todella kiitollisia, minä ja Maria ja minun edustamme seurakunta, että me saadaan olla täällä. Ja mä tahdon kiittää vielä kahta henkilöä, yhtä ihmisryhmää vielä tässä ennen kuin mä lähden julistamaan. Tahdon sanoa kiitos eräälle aivan valtavalle Jumalan naiselle, Irene Asumaa, joka on tuolla. Irene voi vilkuttaa. Halleluja. Irene on järjestänyt. Halleluja. Kiitos Jumalalle Irenestä. Irene on järjestänyt Ystävänapu ry-kokouksia tuolla Alavudella ja Ääterissä jo pidemmän aikaa, useamman vuoden. Ja olen sieltä kautta saanut ikään kuin livahtaa myös tänne Etelä-Pohjanmaan alueelle julistamaan Jumalan sanaa. Ja siellä on ihmisiä saanut tulla uskoa. Halleluja. Ja hänen kautta olen saanut tutustua aivan valtavaan, väkevään Jumalan miehen. Arvatteko keneen? Kuka arvaa? Timo Närhi, virta nousee ja kanaa tulee. Amen. Aivan käsittämätöntä. Ei, mutta täytyy sanoa, että te, jotka olette täällä Seinäjoen helluntaiseurakunnassa, niin arvostakaa häntä. Ja mä tiedän, että vielä tämä maa tarvitsee Timoa tuolla kentillä. Ja kun tiedättekö se Oulu, hän on ollut mun sydäntä aivan valtavasti, koska kun tulee tämmöisenä nuorena ja innokkaana, niin sitä saa joka päivä. Mä nyt tämän liioittelen, saa joka päivä kuulla, että Patrik, kyllä se siitä. Patrik, kyllä minä olin kerran palaava. mutta sitten jos alkaa tuntua siltä, että nyt on levy jäänyt päälle, niin voi soittaa Timolle, koska Timo ollaan eri levy päällä, halleluja. Koska on maanantai tai perjantai, niin kuin Timolle soittaa, niin Timo ei sano, että Patrik, kyllä se siitä. Vaan Timo sanoi, että amen ja virta nousee. Meillä oli hervoton kokoissa, nyt me lähdetään kadulle, halleluja. Ja kalaa tulee ja monenlaista kalaa, amen, halleluja. Ja hän on elävä esimerkki meille siitä, että aina ei ole helppoa, aina se ei ole yksinkertaista, mutta ei meille sitä ole luvattukaan. Mutta lupaukset pysyy, olosuhteet ei koskaan niitä muuta. Ja Timo on ollut valtava esimerkki ja siunaus minulle. Ja hän on hengellinen johtaja, jota varmaan monen ihmisen on helppo seurata. Ja sellaisia meidänkin tulisi olla. Sanakin sanoo, Paavali uskalsi sanoa, seuratkaa minua niin kuin minä seuraan Kristusta. Meidänkin tulisi kyetä sanomaan niin. Sanotaan me niin tai ei, niin ihmiset ottaa meiltä malleja, jos me tunnustaudutaan Jeesuksen seuraajiksi. Se on vaan niin, että meissä on monet silmäparit niskassa, kun me sanotaan, että me seurataan Jeesusta. Ihmiset katsovat, että jos tuo tekee noin ja se on uskovainen, niin kai minäkin sitten saan. Tai voin, tai en voi, tai mitä tahansa se onkaan. Kolmas ihmisryhmä, onko Kokkolan tiimi? Kuinka monta teitä oli tänään Kokkolan tiimi? Teitähän oli aivan valtava määrä. Hyvänä aika, teitä oli pitkälti 20 jotain. Halleluja, kiitos Jumalalle. Kalamiehet ja kalanaiset on ollut kadulla. Te olette valtava siunaus. Kiitos varsinkin johtoryhmälle, joka ei ole jarruttelemassa, kun pastori lähtee, vaan sanoo, että anna mennä, anna mennä. Ja mä tiedän, että tämä tulee olemaan valtava ilta, koska Jumala on puhunut Seinäjoesta aivan erityisellä tavalla. Ja onko täällä muuten joku niistä, joiden kanssa pidettiin valtavan kokoustella Seinäjoen ABC:llä? Aamen. Siellä on muutama ABC-läinen. Kiitos Jumalalle. Oliko niitä miehiä, miesten vessalaisia?
On niitäkin, aamen, halleluja, kiitos Jumalalle. Meillä oli aivan valtava kokous aamen miestämässä tuossa, mikähän se oli se joku pätiäs lauantai tuossa, kun oli ammattitutkintoon valmistuneiden pätiäs. Voi kiitos Jumalalle, se oli Stremlaa aamen messa, niin eiköhän sitä tule tänä iltana myös tähän saliin Jumalan pyhän hengen vaikutusta. Niitä siellä ruvettiin kuulkaa syntisten rukoukset pöntön ääressä. Siellä pojat oli siinä kunnossa, että siellä oltiin oksentelemassa pää pöntössä, mä ajattelin, että täytyyhän sitä veljää auttaa, niin minä menin ja nostin päähän tuohon, kuules. Siellä oli väkevät kokoukset, mutta vielä väkevämmät on täällä tänä iltana. Kuulkaas, me eletään äärimmäisen mielenkiintoisia aikoja Suomen Sionissa, Suomen hengellisessä kentässä. Ja voi vaan sanoa näin, että ihan oikeasti sato on niin kypsää, että kun niille vilauttaa hedelmäkorjia, mihin hypätä, niin ne hyppää sinne. Hedelmät on muodostanut liikuntakyvyn. Ne on niin kypsiä, että ne etsii, minne voi päästä. Kaloillakin on valtava halukkuus yhtäkkiä uida verkkoihin. Ei tarvitse kuin vilautella verkkoja tuolla kadulla. Sieltä tulee lohikäällä, sieltä tulee isoja ja pientä ja monenlaista. Mutta ne kaikki tahtoo päästä kiikkiin, koska ne tahtoo turvaan. Ne tahtoo turvaan ja se löytyy. Hänestä se löytyy Jumalan valtakunnasta. Mä luen teille muutaman todistuksen viikon lopulta, mitä Jumala teki. Meillä oli Kokkolassa Suomi Jeesukselle konferenssi. Mä luen nämä osoittaakseni teille sen, mitä hebrealaiskirja 13.8 sanoo, että Jeesus Kristus on sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Luokoon tämä sinussa, herättäköön tämä sinussa uskoa, niin että sinäkin tänä iltana voit kurottautua hänen puolensa. Kuunnelkaa, mitä Jumala on tehnyt. Vasen jalka kasvoi saman pituiseksi kuin oikea ja nivelsärky parani. Lääkkeiden virtusoireet loppuvat ja selkä parani. Sain johdattaa 2 ihmistä Jeesukselle ja rukoilla 4 ihmisen puolesta kadulla. Olen kokenut uutta vapautta monella alueella. Vapauduin orpouden hengestä ja koin löytäneeni paikkani isän sydämelle ja isän perheessä. Rakkaus, pyhän hengen läsnäolo ja opetus rohkaisi astumaan eteenpäin Jumalan ihmeisiin. Vapauduin itse inhosta ja Jumala paransi minun syvimmät haavani. Halleluja. Jumala on vapauttanut minut yliluonnollisen pelosta. Sitäkin tarvitaan. Hän on varustanut minut voimalla. Jumalan rakkaus vapautti minut tulevaisuuden epävarmuudesta. Öiset heräilyt loppuivat. Halleluja. Lahjojen virittäminen sai tapahtua. Poski, ontelo, tulehdus parani täysin. Jumala kosketti, rohkaisi, vahvisti, virvoitti. Mitäs tässä oli vielä joku väkevä? Halleluja, täällä oli. Aamen, joo. 12 rukoili pelastusrukouksen. Kadulla kirjoittaa joku. Diabetes parani ja kaikki arvot normalisoituivat. Maitoallergia parani 2 tytöltä. Migreeni parani. Pitkäaikainen, mä tiedän tapauksen. Yli 20 vuotta kestänyt virtsatietulehdus parani. Siihen mitkä antibiootit purenneet, epäiltiin superbakteeria siellä. Siis täällä kertoo 10 henkilöä vielä kiittää samasta rohkeudesta. 5 kertoo öhytyneensä sielussa, on 3 saanut Jumalan rakkauden ensimmäistä kertaa elämässään. Siis mitä tässä maassa tapahtuu? Valtava määrä ihmisiä tulee uskoja, vapautuu ja paranee. Me olemme äärimmäisen etuoikeutettuja ja se tavataan ARMO, armo, että me saamme olla osallisena tällaisesta ajasta, mikä nyt on viriämässä ja mikä on jo noussut Suomen maassa. Ja tänä iltana minun tehtäväni ei ole tulla tänne kertomaan muutamasta ihmisestä, joka tuolla juoskentelee ja vilauttelee verkkoja ja hedelmäkoreja, vaan varustaa sinut verkoilla ja hedelmäkoreilla. Ja pistää sinut tuosta ovesta pihalle, halleluja, verkkösi hedelmäkoreisi kanssa Espooseen, Kouvolaan, Kokkolaan, Seinäjoelle, mistä tahansa olet tullutkaan. Sillä luomakunta odottaa Jumalan lasten ilmestymistä. Ja tämä luomakunta odottaa juuri sinua. Siellä on ihmisiä tuolla ulkona, jotka odottavat juuri sinun tulemistasi. Amen. Ja sinua tarvitaan. Ja aivan niin kuin sanottiin, niin nyt teidän täytyy myös paikata minua, koska mä oon seurannut 10 päivää poissa. Mä lähden huomenna sinne Keniaan. Aamen, niin me teräytetään väkevät konferenssit. Mulla kisumuun laskeutuu kone perjantai aamuna 20:10. 10:00 alkaa 500 pastorin konferenssi. Sinä vedetään aamupaloja, vaan siitä hypätään opettamaan. Ja justiinsa tuli tänne matkalla, tuli viesti vielä, että ohjelma on vähän muuttunut. Se on Kenia, niin sitä se voi muuttua vielä 3-4 kertaa. Mutta nyt ne oli keksinyt sen, että otetaan Patrikista kaikki irti, kun se tulee. Niin meillä on ensin perjantai, lauantai ja sunnuntai on pastorikonferenssi. 10:00–6:00 alkaa ulkoilmakokous. Aamen! Se tarkoittaa, että mahdollisuus vielä tavoittaa lisää ihmisiä. 3 päivää sitten 5 päivää sen jälkeen me kierretään kyliä, niin että me lähdetään aamun nousun aikaan 6:00. Mä lähden pikkubussi täynnä pastoreita, jotka mä oon kouluttanut. Ja me vedetään 6 kylää läpi.
Joka ikinen kylä, aina kun mä oon saarnannut valmiiksi, mä jätän yhden pastori sinne ja me jatketaan seuraavaan kylään. Aina yksi jälkihuoltopastori hyppää bussista, niin päivän loputtaa mä tuun yksin takaisin, halleluja. Mutta mä tarvitsen tehdä esirukouksia, siellä on myös vastavallat liikkeellä, mutta suurempi on hän, joka on meissä, kuin hän, joka on maailmassa. Mutta nyt eritoten seuraavan viikon ajan, niin joku ottaa kopia paikkaa sitten minun hommia vielä. Ja sitten te muut vielä otatte kaikki ne omat työnä, halleluja. Ja voitetaan tämä Suomen maa Jeesukselle, sillä Suomi kuuluu Jeesukselle. Eikö se näin ole? Amen. Se on juuri näin. Ja nyt me mennään Jumalan sanaa, eikä yhtään enempää viivytellä, koska mä tiedän, että tähän haluatte sinne mennä. Niin, mä oon siis Patrick Tiäinen, mutta sillä ei ole nyt mitään väliä. Sillä me ei ole täällä minun takia. Jos olet täällä minun takia, niin tuossa on ovi. Mutta jos olet täällä kuulemassa Jumalan sanaa, niin olet aivan oikealla paikalla. Sen takia minäkin olen täällä. Halleluja. Mennään apostolien tekoihin tänä iltana. Me mennään lukuun 7 ja me mennään lukemaan valtavasta miehestä, joka saa olla esikuvana myös meille. Me mennään lukemaan nimittäin Stefanoksesta, joka, no en sano yhtään sen enempää, mennään lukemaan mitä siellä tapahtui, miten hänen todistuksensa sai ehkä surullisen päätöksen, mutta se on voimallinen todistus meille kaikille elämästä, joka on eletty täynnä pyhää henkeä. Muista kuitenkin, että apostolien teot, niin ne jatkuu meidän kohdallamme. Sen tulisi olla niin, että me olemme niitä viidensiä evankeliumeja. Sen tulisi olla niin, että meidän elämä on se apostolien teot 29, 30 ja 31. Pyhä henki on sama pyhä henki. Hän tahtoo jatkaa tuota työtä meidän kauttamme. Maan ääriin saakka on evankeliumi julistettava. Amen. Täällä mä luen teille jakeesta 54. Ja aamen, jokaisen 60 asti. Se on kukas niin väkevä tämä Jumalan sana, että kun siihen oikein antautuu, niin se vie mennessä. Se on elävä joka ikiselle, joka sen löytää lääke koko hänen kehollensa. Hostala hatsan, mamma, kiitos. Aamen, kiitos Jumalalle. Huntla, Maija, Kotla, huhu. Täällä on kyllä lämmitelty täällä edessä, kerta kaikkiaan. Halleluja, kiitos Jumalalle. Aamen, huhu. Joo, näin se on. Täytyy vähän ottaa turvaväliä. Mutta kun he tämän kuulivat, viilsi se heidän sydäntänsä ja he kiristelivät hänelle hampaitansa. Mutta täynnä pyhää henkeä hän loi katseensa taivaaseen päin ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen seisovan Jumalan oikealla puolella. Ja sanoi, katso, minä näen taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Niin he huusivat suurella äänellä ja tukkivat korvansa ja karkasivat kaikki yhdessä hänen päällensä. Ja ajoivat hänet ulos kaupungista ja kivittivät. Ja todistajat riisuivat vaippaansa Saulus-nimisen nurkaisen jalkojen juureen. Ja niin he kivittivät Stefanuksen, joka rukoili ja sanoi, Herra Jeesus, ota minun henkeni. Ja hän laskeutui polvilleen ja huusi suurella äänellä, Herra, älä lue heille syyksi tätä syntiä. Ja sen sanottuaan hän nukkui pois. Stefanus on mies, joka me tunnetaan ikään kuin ensimmäisenä diakonina. Itse asiassa, kun nämä 7 avustajaa valitaan tuolla luvussa 6, jakeessa 3, me mennään aivan siihen hetkeksi, mä vilautan sitä ja näytän teille, mitä siellä sanotaan, ja me nähdään sieltä vain yksi avainasia Stefanoksesta, mikä on ensimmäinen asia, mitä Jumala puhuu tästä illasta, minkä hän tahtoo ennalleen asettaa meidän joka ikisen henkilökohtaisessa elämässä. Nimittäin apostolien teot 6:3, täällä kun valitaan nämä 7 avustajia, niin sanotaan näin. Valitkaa sen tähden, veljet, keskuudestanne 7 miestä, joista on hyvä todistus, ja jotka ovat henkeä ja viisautta täynnä, niin me asetamme heidät tähän toimeen. Ja siellä todettiin, että Stefanos, hän oli mies, joka oli täynnä pyhää henkeä. Mitä sanotaan siitä, kun häntä ollaan kivittämässä? Hän oli edelleen täynnä pyhää henkeä. Mä uskon, tiedättekö rakas seurakunta, että me emme välttämättä edes ymmärrä, mitä on elää täynnä pyhää henkeä. Koska joskus niin me olemme kutistaneet pyhällä hengellä täyttymisen kielillä puhumisiin. Ja silloin se on todella surullinen vaihtokauppa, mikä on tapahtunut. Pyhä henki ei ole vain kielillä puhumista. Se on yksi armonlahjoista. Mutta pyhä henki on kokonainen henkilö, joka meidän täytyy tuntea henkilökohtaisella tavalla, henkilökohtaisella tasolla. Ja meidän täytyy antaa hänen valloittaa koko meidän olemuksemme. Sillä kun me olemme täynnä pyhää henkeä, niin me olemme täynnä pyhää henkeä silloin, kun meitä ollaan valitsemassa erityistehtävään. Ja me olemme yhtä täynnä pyhää henkeä silloin, kun meitä ollaan kivittämässä.
Jos me ollaan täynnä Pyhää Henkeä, niin me ollaan yhtä täynnä sitä silloin, kun ollaan valitsemassa erityiskomiteaa. Ja silloin, kun sitä erityiskomiteaa ollaan siirtämässä kirkkauteen, halleluja. Me ollaan yhtä täynnä Pyhää Henkeä, koska Pyhällä Hengellä täyttymisellä on mitään tekemistä olosuhteiden kanssa. Ja minua ärsyttää suorastaan, mä tiedän, että se ei ole hengehedelmä, mutta olkaa armollisia, mullakin on kasvuprosessi kesken. Mutta minua ärsyttää se, että me olemme kaiken aikaa niin riippuvaisia meidän olosuhteista ja voivotella. Meidän ei pitäisi olla olosuhdekeskeisiä. Kaikki, mitä meidän täytyisi elää siitä Pyhän Hengen täyteydestä käsin, halleluja. Ollaanko me helluntailaisia? Silloin meidän täytyisi elää täysin riippuvaisina Pyhästä Hengestä. Ei ihmisjärjen, ei järkeisopin varassa, vaan sellaisessa radikaalissa antautuneisuudessa Pyhälle Hengelle, että se Pyhän Hengen täyteys saa näkyä ja kuulua ja vaikuttaa silloin, kun on kehuttavaa ja silloin, kun meitä ollaan kivittämässä, niin todistus on sama. Se mies oli täynnä Pyhää Henkeä. Se mies oli täynnä Jumalan Henkeä. Tämä on ensimmäinen todistus, mikä me nähdään Stefanoksesta. Hän oli täynnä Pyhää Henkeä. Ja tämä, tiedättekö, mä uskon, että jotkut ajattelee, että se pyhä, ja se on myös totta, että Pyhän Hengen täyteys luo meihin sellaisen rohkeuden ja totaalisen antautumisen. Mutta mä uskon, että se toimii myös toisinpäin. Se antautumisen tila vie meidät sellaiseen elämään, jossa me elämme täyteydestä täyteyden, halleluja. Jossa me koko ajan saamme täyttyä hänen täyteydestä. Sieltä tulee vettä, kiitos Jumalalle. Aamen. Ja tiedättekö, tämä tuli aivan profeetallisesti nyt oikea hetki. Käytetään nyt tätä ja demonstroidaan tätä. Sillä me joskus me kuvittelemme niin, että kun me täytymme Pyhällä Hengellä, niin ikään kuin meidän sisäinen lasimme on kerran täyttynyt ja sitten on täynnä. Mutta kun Jeesus ei sanonut niin, vaan muistatteko, kiitos Jumalalle, että tämä tuli. Halleluja! Muistatteko, kun Jeesus sanoi, että kun Pyhä Henki tulee teihin, niin minä synnytän teihin, mitkä? Minä synnytän teihin lammen. Ei. Elävän veden virrat, eikö vaan? Se tarkoittaa, että meissä on lähde. Ja jos me vaan annamme tuon lähden alkaa pulputa, niin se pulppua aina vaan enemmän ja enemmän ja enemmän ja enemmän. Eikä se sovi mihinkään mitalliseen. Vai ai, se vyöry yli, huokuu yli kaiken aikaa. Sinussa on lähde. Sillä Pyhä Henki on täyttänyt sinut, kun sinä olet uudesti syntynyt. Anna lähteen pulputa. Luetaan Johannes 4 uudestaan. Luetaan Johannes 7 uudestaan. Ja aletaan nähdä, mitä tapahtuu meidän kohdallamme, kun Pyhä Henki saa täyttää meidät. Se ei ole vain kertaluontoinen kokemus, vaan kaiken aikaa sieltä lähteestä saa pulputa. Ne elävät vedet. Ja tiedättekö, mä ajattelen, että minä olen tainnut ainakin olla niin märkä, niin läpimärkä kerta kaikkiaan, että olkoon vaikka kuinka kuivia ihmisiä ympärillä, niin voi vietävä, jos ne tulee lähelle, ei ole niin kuivaa, etteikö kastuisi, koska täältä pärskyy, ei siksi, että minä olisin jotenkin, vaan siksi, että Pyhä Henki minussa pulppua jatkuvasti elävän veden virtoja, halleluja. Ja niin se Raamattu kertoo, että sinne mihin me menemme, siitä paikasta tulee kuin runsaasti kasteltu puutarha. Halleluja, miksi? Koska vedet virtaa. Mutta meidän olisi aika ymmärtää, että nyt meidänkin pitäisi avata se korkkiruuvi siitä päältä. Meidän olisi aika avata hanat, ne auki taivaassa jo. Mutta avata ne myös maan päälle, että Pyhä Henki saa meidän kautta me toimia virrata. Ja eletään silloin sellaista elämää. Halleluja, niin kuin Stefanos eli. Ja todistus oli täynnä Pyhää Henkeä. Täynnä. Tiedättekö, me tarvitaan, voi että kukas me tarvitaan sellaisia väkeviä aikaa. Tiedättekö miksi? Siksi kun alkaa puhua Pyhän, saanko mä kertoa teille? Siksi, että kun, aamen, voi valtava. Ja viime aikoina, kun on saanut paljon kertaa helluntaikenttää, se on ollut valtava siunaus. Mutta tiedättekö, minkä mä oon huomannut? Kun Pyhä Henki alkaa toimia, niin siellä on tämä kaikista vanhin sukupolvi seurakunnasta. Herää, sillä ne tunnistaa jotakin. Ne tunnistaa jotakin siitä, mitä Pyhä Henki tekee. Ja yhtäkkiä helluntaihelmat alkaa vaan heilua silmiin edessä. Mummot juoksee sinne tänne ja papa tuutaa halleluja, Herra Henki toimii ja kiitos Jumalalle. Nuoret hyppää mukaan, kunhan ne vaan näkee elämää. Ei ne välttämättä tiedä, mitä se on, mutta me tarvitaan kans elämää, halleluja. Mekin tarvitaan karkeloa päästä, halleluja. Me tarvitaan elämää, me tarvitaan tuota. Mut
sitten välillä tarvitaan näitä opetustuokioita, että myös se ryhmä, joka jää siihen väliin, niin nekin saa semmoisen, ai minäkin tahdon sitä, halleluja. Koska se voi olla, että jos ei sitä ole aikaisemmin, jos me emme ole kokeneet väkeviä virvoituksen aikoja, niin me emme välttämättä osaa aina ajatella, miksi me tarvitsemme sitä. Mutta minä uskon, että me tarvitsemme, koska ilman hänen henkeen ei tästä hommasta tule yhtään mitään. Ja me tarvitsemme uudelleen kastumisen, halleluja. Antautua sellaiseen pyhän hengen työhön, että hän saa kastella meidät läpi märäksi. Että hän saa todellakin pukea hänen seurakuntansa voimalla. Siihen Jeesus todellakin sanoi, ei sanonut minä piilota minun voimani teihin. Hän sanoi, että teidät puetaan voimalla. Jos meidät on puettu voimalla, niin kai se nyt jossain pitäisi näkyä. Että kun maailma katsoo seurakuntaa, pitäisi näkyä vaatteet. Vaatteiden täytyy, nehän näkyy, kun me kohdataan ihmisiä, me ensin yleensä kiinnitään katse valitettavasti, kun ollaan niin ulkonäkökeskeisiä. Minkälaiset vaatteet niillä on. Kun ihmiset katsoo seurakuntaa, Jumalan voiman täytyy näkyä, koska meidän täytyy olla puettuja voimalla, mutta se on vain ainoastaan pyhän hengen työtä. Sen takia minun kehotukseni tänä iltana on, että me antaudumme kokonaan hänen hengellensä. Annamme pyhälle hengelle vapauden tehdä, mitä hän tahtoo tehdä, halleluja. Sillä se muuttaa meitä. Ja se luo meissä sellaista jotain, mikä me nähdään myös Stefanoksen kohdalla. Siis miettikää nyt tätä tilannetta, mikä täällä on, jos myönnän tuohon jakeeseen 55. Täynnä pyhää henkeä, hän loi katseensa taivaaseen päin ja näki Jumalan kirkkauden ja Jeesuksen seisovan oikealla puolella. Täynnä pyhää henkeä, hän loi katseensa taivaaseen. Kun me elämme hengellä täytettyä elämää, niin se synnyttää meihin rohkeuden, koska se henki, jonka hän on antanut meille, se ei ole pelon henki, vaan rohkeuden, rakkauden ja terve itseharkinnan henki. Sano toinen Timoteus 1:7. Mutta B, se synnyttää meihin uuden näkökyvyn. Kuvitelkaa, tuota miestä ollaan kivittämässä. Ei silloin välttämättä ensimmäinen ajatus oli, että mä katson taivaaseen. Kuinka monella teistä olisi niin kuin ensimmäisenä, että halleluja. Mä tahdon nähdä. Useimmat olis puolustamassa itseään, jollain tavalla motivoivassa, miksi tätä ei saisi tehdä. Tai nuhtelemassa, tai sitomassa, tai vapauttamassa, tai tekemässä jotain muuta karismaattista. Stefanus, hän luo katseensa taivaaseen. Halleluja. Mitä tämä puhuu minulle? Sitä, että kun pyhä henki, mä annetaan pyhän hengen tehdä työtä meidän elämässä, on olosuhteet mitkä vain. Me saamme valita kiinnittää katseemme Jeesukseen. Ja se on kyky, jonka pyhä henki luo meihin, mutta meidän on silti tehtävä se tietoinen valinta tilanteesta riippumatta katsoa Jeesuksen. Hebrealaiskirja 3:1 sanoo niin, veljet katsokaa Jeesukseen. Hebrealaiskirja 12:2 on toinen Raamatun kohta, jossa samasta asiasta puhutaan. Ja siellä sanotaan, kiinnittäkää mielenne Jeesukseen, Kristukseen. Kun me annamme pyhän hengen tehdä työtä meidän elämässämme, niin halleluja, me saadaan uusi näkökyky. Amen. Ei se ole niin, että ne olosuhteet heti muuttuu. Sä saat uuden näkökyvyn sen seurauksena. Kyllä ne sitten alkaa muuttua ne olosuhteet. Mutta meidän tehtävä on kaiken aikaa katsella Kristusta. Silloin kun menee hyvin, me katsotaan Kristusta. Silloin kun menee huonosti, me katsotaan. Mä valitsen silti katsoa Jeesuksen. Halleluja. Ei tiedätkö mitä? Silloin voi hymyillä myös. Mä en tiedä, miksi te olette, onko mä sanonut jotain väärää, mutta kun te olette hirmu surullisen näköisiä, vai onko mä todellakin noin pelottava? Mä oon aika pieni mies. Kiloja on karissu pois ja nyt mennään vielä 10 päivän Kenian jaksolle, niin ties minkälainen tikku sieltä tulee takaisin. Mutta joka tapauksessa, älkää olko niin murheellisen näköisiä. Ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Ja kun me katsomme Jeesusta, niin meillä riittää kiitettävää. Kiitettävää, aina vain kiitettävää. Tätä tiedäkään, miten tämä hymy ärsyttää ihmisiä. Siis tämä hymy on niin valtava ärsytyksen aihe, että ei toista ole. Halleluja. Ja sitten ihmiset aina sanoo, että kun mä julistan, että ilo Herrassa on meidän väkevyytemme. Joo, mutta Patrik, sä et tiedä, mitä mun elämässä tapahtuu. Et sinä tiedä, mitä minun elämässä tapahtuu. Tervetuloa näihin kenkin päiväksi. Nyt ajatellaan paljon, kun sinä hymyilisit luonnollisilla resursseilla. Mutta kun ei tässä ole kyse siitä, että mä katselin, mitä ympärillä tapahtuu ja hymyilyttääkö. Vaan mä katson Jeesuksen. Hänessä riittää hymyilyttävää aina. Riittää kiitettävä joka ikinen hetki. Halleluja. Ja mä tiedän, että pyhä henki minussa karkeloi jatkuvasti Kristuksesta. Pyhä henki minussa tahtoo jatkuvasti karkeloida Kristuksesta. Ja sen tähden niin tahdon minäkin tehdä. Ei elämä yhtään siitä helpotu, jos mä alan voivotella. Ja mulla on uutisia, se ei ole edes yhtään sen pyhempää. Se ei ole yhtään sen pyhempää voivotella kuin karkeloida ristillä täytetystä työstä. Ilo Herrassa on meidän väkevyytä. Sitten vielä, jos sanoo, että ilo Herrassa on meidän väkevyytämme, niin tulee aina... Tudum! Ei saa irrottaa lausetta asia yhteydestään. Amen!
mennään takaisin ja katsotaan, mitä siellä sanotaan ennestä, niin se on vielä väkevämpi. Koska siellä on hengellinen uudistus meneillään Nehemian toimesta. Ensin on fyysinen jälleenrakennus, sen jälkeen tulee hengellinen jälleenrakennus. 6 tuntia julistettu lakia kansalle. Sen jälkeen tulee, älkää olko murheelliset, sillä Iron Herrassa on teidän väkevyytenne. Halleluja! Voi olla, että jos täällä vielä kello tuossa 2:20 aamuyöllä on päästy vasta 3. Mooseksen kirjaan, niin munkin täytyy sanoa välillä, älkää olko murheelliset, sillä Iron Herrassa on teidän väkevyytenne. Halleluja! Jos se oli heidän väkevyytensä, niin kuinka paljon enemmän se on meidän väkevyytemme, jotka elämme uudessa liitossa, joka on rakennettu parempia lupausten varaan, jotka olemme saaneet vastaanottaa luvatun pyhän hengen ja elämme siinä päivässä, jota profeetat katselivat ja toivovat näkevän sen tulevan. Me elämme siinä. Meillä on, rakas seurakunta, syytä karkella. Meillä on syytä iloon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ihmistä. Siirtykää Herran iloon. Halleluja. Tiedättekö, se on ihan oikeasti. Mä oon menossa takaisin maahan, jossa osataan karkella, jossa osataan iloita. Kun mä menin Keniaan silloin 2013, niin tiedättekö, kun mä tuun ensimmäisen kerran Jumalan palvelukseen. Ja mun tausta on siis luterilaisuus. Mä tuun sinne ja siellä on se 2000 ihmistä. Ja kun siellä pistetään parhaat päälle, kun mennään Jumalan palvelukseen. Ja siellä on ensimmäisenä lähtee semmoinen letka. 50 afrikkalaista naista, joilla on puvut päällä, lähtee letkajenkkaan, tanssia, ylistää haluja. Voi emo rodi wajuda. Ja mä vaan tiesin, että mun on pakko lähteä niiden perään. Ja oltava se ensimmäinen valkoihonen. Halleluja, joka hyppää sinne perään. Ja mun oli vaan todettava se, että minä osaan palvoa suomalaisen. Mä osaan palvoa Jumalaa, herkistöä ja olla hiljaa. Mutta mun on opittava karkeloimaan, koska Jumalan sana käskee minua karkeloimaan. Ja silloin minä en voi vastata, että mä oon suomalainen, koska minulta vietiin se oikeus siinä kohdassa Raamatussa, kun sanotaan, että nyt te olette taivaan kansalaisia. Halleluja. Siellä ei mitään väliä, mikä sinun kansalaisuus on. Kun sinä olet täynnä pyhää henkeä, niin pyhä henki on antanut sinulle voiman karkeloida ja kyvyn karkeloida. Halleluja. Mutta meidän on silti tehtävä valinta antautua siihen. Amen. Ja se tapahtuu silloin, kun me annamme pyhän hengen synnyttää meissä myös sen näkökyvyn, että me jatkuvasti katselemme Kristusta. Niin johan syntyy voima karkeloida, koska hän on niin hyvä. Hän on aina täynnä hyvyyttä. Amen, meidän Herramme. Mutta kyllä meidän täytyy myös kohta alkaa kirjoittaa uusia hengellisiä lauluja tässä maassa. Koska muuten kaikki alkaa sieltä niin kuin oltaisiin hautajaisissa sattuessa ja oltaisiin taas menossa. Halleluja. Me tarvitaan sellaisia ilolauluja, sellaisia karkelolauluja, että saadaan tämä Kristuksen morsias valmistautumaan. Morsian valmistautumaan häihin. Ja ilo saa palata hänen kanssa keskuuteen. No niin. Mutta eihän meidän sinne nyt pitänyt mennä kuitenkaan noin pitkäksi aikaa, mutta kun kysyitte. Mutta sitten kuulkaa, mennään tuonne jakeeseen 56 ja katsotaan, mitä siellä sanotaan. Sen jälkeen, kun hän oli luonut katseensa taivaaseen, mitä oikea näkökyky? Ensin pyhän hengen täytäys, se luo uuden näkökyvyn hänen elämässään. Mitä tämä uusi näkökyky synnyttää? Juu, hän näkee uusia asioita ja sanoi, katso, minä näen taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Pyhän hengen työ, joka synnyttää uuden näkökyvyn, antaa myös meille rohkeuden julistaa tilanteessa kuin tilanteessa. Tilanteessa kuin tilanteessa julistaa Jumalan sana. Mun tulee väistämättä mieleen eräs tilanne, sillä ihana. Minä ja Maria ollaan ikään kuin rukoillen tutustuttu sillä tavalla, että kun hän tuli uskoon silloin vuosi 9 kuukautta sitten, niin me tutustuimme ikään kuin aina rukouskokouksissa ja aina oltiin jonkun kotona rukoilemassa ja tekemässä niitä näitä ja myös Maria äitin kanssa ja halleluja. Se oli niin valtava, kun eräänä iltana, se oli viime kesänä, niin vielä ei ollut mitään aavistuksia tällaisista tulevista ajoista, niin kuin missä me elämme nyt. Ja sitten oli niin valtava rukouskokous, että ei sieltä mennyt jaloillaan lähteä pihalle, kun oli halleluja, oli kyllä niin valtava. Lähettiin ja minä hyppäsin autoon ja eihän minä pysynyt lähelläkään keskilinjaan, vaan siinä hoiperreltiin. Oli ylistys sydämessä, halleluja, karkella parhaimmillaan ja eiköhän tule puhallusratsia. Ja mä ajattelin, että voi ette, kun mä oon sanonut pyhälle hengelle julistanut, että nyt irrotetaan jarrut tästä autosta, että jarruja ei enää tarvita, että ohjaa sinä ja paina sinä kanssa, että mennään vaan, minä en tahdo jarrutella, minä oon antanut kaiken. Mä ajattelin, että pyhä henki nyt on ihan sinun vastuullisia. Kuka sanoi liian, kun me tullaan siihen tilanteeseen ja pitää veivata ikkuna auki ja mä ajattelin, että mitenköhän tästä kumminkohan paitella penkillä pitää istua, niin se poliisi katsoo minua ja
sanoi, että mistä sitä oikein ollaan tulossa, kun varmaan katsoi, että mä katsoin häntä rukouskokouksesta. Ei kieli vielä taipunut ollenkaan ja sitten puhallutti ja katsoi mua vähän epäili ja sanoi, että olispa siellä, että mä menisin kotiin nukkumaan. Kukaan? Se oli niin valtava, kun tarina ei lopu tähän, vaan reilu viikko sen jälkeen meillä oli valtava ruotsinkielinen kokous ja sen jälkeen jostain syystä mulla oli esirukouspuhelin, kun meillä on rukouspäivystys ja sitten siinä soitti, siellä oli semmoinen tapaus, jossa oli perheväkivaltaa mä sitten lähdin, välittömästi hyppäsin autoon ja lähdin ajamaan sinne ja soitin hätäkeskukseen ja ne sanoi, että et mene sisälle. Mä sanoin, että minä menen varmasti sisälle, että mä oon kerran soittanut tämmöisestä tilanteesta ja ollut 45 minuuttia oven takana odottamassa poliiseja. Ja se on hirveän pitkä aika odottaa, jos jollakin on hätä. Et mä aivan varmasti menen sisälle. Mä tulin sinne kohteeseen, karautin pihaan ja menin sisälle, niin siinä oli eräs mies sitten ja vähän aggressiivisesti käyttäytyi ja alkoi sitten manifestoitua erinäiset asiat ja minä pistin sen miehen maahan ja sama poliisi tulee ovoista sisällä. Ja se kysyy, että mitä sinä täällä teet? Sitten mä sanoin, että no ne soitti meidän päivystykseen. Mihin päivystykseen? No rukouspäivystykseen. Poliisilla on äärimmäisen hyvä julistaa evankeliumia, koska se on niin profeetallinen miekkä ja leijona, mitä ne kantaa olkapäässä. Että se päivät pitkät vuorossa se julistaa niitten ylle, että minä olen hänen palveluksessaan ja esivalta palvelee oikeastaan häntä. Niin niillä on kuulkaas äärimmäisen tärkeä julistaa, minkälaista leijonaa ne on palvelemassa ja mitä se miekkä oikeastaan tarkoittaa. Jumalan sana, ja nekin tarvii kyllä rukouspalvelua aina välillä, ne on siunattuja, mutta ne tarvitsee evankeliumia. Halleluja, aivan niin kuin kaikki meistä muutkin. Kun pyhänkin saa tehdä työmeissä meihin syntyy rohkeus kertoa ja julistaa tilanteesta riippumatta. Ja nyt olisi aika myös meidän suomalaisten uskovia heittää roskiin tämä meidän anteeksi pyytelevä. No, missä sä olit viikonloppuna? No, mä olin kokouksessa. Halleluja, kun ne kysyi, missä sä olit viikonloppuna. Halleluja, mä olin kuuntelemassa, kuinka julistetty ylösnoussutta Jeesusta Kristusta. Ja hän elää, halleluja. Ja hän elää minussa ja hän tahtoo elää sinussa. Joko sinä olet saanut tunnustaa sinun syntisi. Joko sinä olet saanut uudesti syntyä taivaasta, halleluja. Hinta on maksettu myös sinun puolestasi. Rakas työtoveri, rakas kollega, Jeesus rakastaa sinua. Ota sinäkin Jeesus vasta. Halleluja. Me ollaan oltu liian anteeksi pyyteleviä sen takia, että tässä maassa nyt kun alkaa julistaa Jumalan sanaa rohkeasti, päivirasaisesta ihmiset luovat päivirasainen on ainut ihminen tässä maassa, joka uskoo Raamattuun. Ja siihen on syy sen takia, että me ei ole pidetty tarpeeksi ääntä ja kerrottu, että täällä on muitakin, jotka uskoo Raamattuun. Halleluja. Paljon muita ihmisiä, jotka uskoo 2000 vuotta vanhaan kirjaan. Meidän täytyy pitää enemmän ääntä julistaa ja kertoa rohkeuden hengestä käsin. Heitetään pois meidän pelkomme se henki, jonka hän on antanut meille. Se ei ole pelon henki, vaan se on rohkeuden, se on rakkauden ja se on terveen itseharkinnan henki. Amen. Ja nyt me päästään. Hei, kun mä sanon vielä yhden asian, että te pääse vielä mihinkä luulitte, että te niin helpolla pääse. Salmi 23 ja jäi 5. Mun on pakko vielä sanoa tämä. Sillä kun aamen. Kun sinä avaat sinun suusi ja alat julistaa Jumalan sanaa, niin yhtäkkiä alkaa myös tulla niitä vihamiehiä. Ja alkaa tulla niitä vihollisia, jotka ei ole enää ollenkaan samaa mieltä sinun kanssasi. Hauskaa tässä on se, että minä olen aikoina ollut oikein semmoinen ihmisten mielittäjä. Mun äiti on mukana myös täällä tiimissä tänä iltana. Äiti tietää, että mulla on ollut tärkeää se, että mitä ihmiset on mieltä minusta. Ja mä oon ollut semmoinen pikku näsäviisas pikkupoliitikko silloin joskus yläasteikäisenä. Ja ollut semmoinen todella korrekti kaikilla tapaa. Nyt mulla on tärkeämpää olla korrekti Jumalan silmissä kuin ihmisten silmissä. Sitten kun alkaa julistaa Jumalan sanaa, niin alkaakin tapahtua Salmi 23 jakeen 5 mukaisesti. Sinä valmistat minulle pöydän minun vihollisteni silmien eteen. Sinä voitelet minun pääni öljyllä, minun maljani on ylitsevuotavainen. Eli siinä tuli tämä B-osa, on käyty läpi jo. Mutta jos me todellakin antaudumme julistamaan hänen sanansa, niin tiedättekö joskus, niin hän kattaa meille pöydän. Ja siinä on ikään kuin terroristit, piipu sinun päätäsi vasten. Mutta taas voidaan valita, kumpaa me katsomme. Katsonko mä uhkokuvia, katsonko mä vihollisia, vai katsonko mä Jumalan kattamaa pöytään ja istu alas syömään Herrani kanssa. Halleluja. Tiedättekö joku aika sitten tässä, kun oltiin Pomarkussa pitämässä kokousta, niin Jumala sanoi semmoisen profeetallisen sanan, että mitä enemmän vihollisia, sitä koreammin minä katan pöydän, koska siinä minun kunniani tulee ilmi.
vaatte, että mitä enemmän nousee niitä ääniä, jotka sanoo, että ei tuollaista sanomaa enää tässä maassa voi julistaa. Ei voi sallia tuollaisen nuoren miehen julistavan tuollaista suorastaan kansaa villitsevää sanomaa, että poika pitää pistää kouluun vähintäänkin. Halleluja, mitä enemmän nousee niitä ääniä, jotka sanoo, että hiljentäkää Jumalan sanan julistaminen. Sitä on korea, minun on Jumalan pöytä katettu ja minä valitsen katsella sitä pöytää. Sen sijaan, että katselisin kaikkea muuta. Mitä enemmän nousee vastustavia ääniä vastoin Jumalan työtä, mitä enemmän nousee niitä, jotka haluaa sulkea seurakunnat ja hiljentää, poistaa nimen Jeesus, poistaa sen kouluista, poistaa sen mediasta, poistaa sen, sitä enemmän Jumala kattaa pöydän, sitä koreammin hän kattaa pöydän, koska siinä hänen kunniansa tulee ilmi, siinä hänen nimensä tulee korotetuksi. Hän pitää huolen siitä, koska se on hänen nimestään. No joo, ehkä se rohkaisi jotakin teistä. Palataan takaisin sinne apostolien tekoihin kuitenkin nyt. Ja päästään siihen nyt, mistä mä oikeastaan tahdoin puhua, niin päästään aloittamaankin tämäkin kokous. Eli me oltiin varmaan siellä jakeessa 56. Ja hän sanoi, katso, minä näen taivaat auenneina ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Minä näen taivaat auenneina. Me ehkä saatamme ikään kuin vaan, noin vaan ohittaa tuon lausahduksen. Mutta meidän täytyy ymmärtää, että kyseessä ei ole mikään mitätön lausahdus eikä mikään mitään sanomaton olan kohautuksella ohitettava lause, vaan tuo on todella merkittävä käännekohta historiassa. Sillä jos me luetaan läpi vanhan testamentin, niin me nähdään, että perusoletus on se, että taivas on kiinni. Perusoletus, kun me luetaan vanhaa testamenttia ja aletaan vanhan liiton lainalaisuuksien alla, on se, että taivas on kiinni. Täyttämällä erinäiset säännöt, moninaiset säännöt, niin siunauksena oli se, että minä avaan taivaat. Me nähtiin täällä esimerkiksi, mikä Timo luki tuo Malaki 3:10. Niin siellä sanottiin, että jos he tuovat täydet kymmenykset, niin silloin hän avaa heille taivaat. Sitten siellä sanottiin esimerkiksi 5. Mooseksen kirja luku 28 ja 12 on toinen tämmöinen paikka, jossa kuuliaisuuden seurauksena tulee siunaus. Minä avaan taivaan akkunat. Minä avaan taivaat. Avaan taivaat ja taivaan aarrekammiot. Joo, akkunat kuuluu Malakiin. Joka tapauksessa nähdään, että vanhan liiton aikana niin perusoletus on se, että taivas on kiinni. Mutta sitten tulee Jesaja. Ja Jesaja 64 jäi yksi, siellä Jesaja rukoilee tällaisen profeetaalisen rukouksen, jossa hän varmasti ikään kuin otti omille huulilleen koko kansan huokauksen ja koko kansan rukouksen. Sillä Jesaja 64 ja sieltä jae yksi kuuluu seuraavalla tavalla. Oi, jospa sinä halkaisisit taivaat ja astuisit alas, niin että vuoret järkkyisivät sinun edessäsi, niin kuin risut leimahtavat tuleen, niin kuin vesi tulella kiehuu. Jesaja rukoili profetaalisen rukouksen, revi auki taivaat ja astu alas maan päälle. Sitä koko Israelin kansa toivoi, Herra, jospa sinä aukaisisit taivaat, repisit auki nuo taivaat ja astuisit alas maan päälle. No, mitä tapahtuu? Jeesus tulee ja Jeesus menee kasteelle. Matteuksen evankeliumissa luvussa 3 ja kesto 16. Jeesus menee kasteelle, Johannes kastaja kastaa hänet, koska kaiken vanhurskauden on täytyttävä. Ja siinä kun Jeesus menee kasteelle, niin sanotaan, että taivaat aukenivat. Ja nyt me olemme tottuneita siihen pyhäkoulun fleece-tauluun, missä on sininen taivas ja 2 valkoista pilveä, ja ne 2 otetaan näin erillä, että taivaat aukenivat. Mutta, ja nyt tämän vähättelin sitä, ne on hienoja ne fleece-taulut, mutta kun nyt oli kyse jostain paljon radikaalimmasta kuin, että 2 pilveä ikään kuin erkanivat. Sillä siinä on sama alkuperäiskielen sana kuin Jesaja 64 ja jae 1. Siinä hetkessä taivas revittiin auki ja Jeesuksen elämän yläpuolella siitä hetkestä lähtien nähtiin avoimen taivaan seuraukseksi Jeesuksen elämän yläpuolella. Siitä hetkestä, mitä, by the way, tärkein asia meidän unohtua, mitä sieltä taivasta tuli? Pyhä henki laskeutui Jeesuksen yllä kyyhkysen muodossa. No, sitten kun mennään, jatketaan eteenpäin. Matteuksen evankeliumiin
lukuun 27 ja jakeeseen 51. Kun Jeesus kuolee ristillä, hän kovaan ääneen huutaa, julistaa sieltä ristiltä viimeiset sanansa. Mitä tapahtuu? Kalliot halkeavat. Sama sana. Sama sana, repiä rikki, mennä kahtia. Kalliot halkesivat. Se, mikä me tunnemme ikään kuin kovimpana perustana tällä maan päällä, se halkesi Jeesuksen kuollessa. Ja temppelissä esiriippu ratkesi ylhäältä alas. Ei alhaalta ylös, ylhäältä alas, se oli Jumalan työ. Mitä tämä tarkoittaa? Siitä hetkestä eteenpäin taivaat avattiin. Joka ikiselle, joka uskoo Jeesuksen Kristuksen ristin työhön. Ja apostolien teoissa luvussa 2 nähdään sen toteutuma. Sillä siellä pyhä henki vuorotetaan. Ja siellä tämä 120 päinen rukoilijajoukko. Muistakaa, että niitä oli 500, kun ne aloitti rukoilemisen. Ja 10 päivän päästä niitä on 120. Mä aina miettinyt, että jos me otettaisiin 500 ihmistä 10 päivän rukousta. Kuinka montaa on jäljellä vielä sitä 10 päivänä? Halleluja. Niitä oli 120. Pyhä henki lankeaa heidän yllensä. Täyttyvät pyhällä hengellä. Alkavat puhua uusille kielille. Ja ikään kuin tulilieskat näkyy heidän päänsä yläpuolella. Koska nyt oli taivaat auki. Tiedättekö mitä? Sen päivän jälkeen taivaita ei ole suljettu. Vaan kun karitsa ja veri pesee meidät puhutaksi kaikesta synnistä. Halleluja. Me saamme uudesti syntyä ylhäältä. Koska taivaat on auki ja pyhä henki voi meidät täyttää. Ja sen jälkeen meidän elämämme on elämää avoimen taivaan alla. Halleluja. Ja kuvitelkaa tuokin tilanne, jossa Stefanosta ollaan kivittämässä. Hän on kohta pääsemästä hengestä. Niin jos hän vain luo katseen Jeesukseen, niin hän huomaa, että taivas on edelleen auki. Tässäkin tilanteessa minä elän avoimen taivaan alla, halleluja. Tuon päivän jälkeen taivasta ei koskaan ole suljettu. Se on auki tässä Johanneksen ilmestyskirjassa. Johannes on Patmos-saarella, siellä eristyksissä. Siellä kun hän kirjoittaa, hän sanoo, minä näin taivaan olevan auki. Profeetaalinen julistus, minä näin taivaan olevan auki. Mutta tiedättekö, mikä on surullista? Se, että me uskovina edelleen rukoilemme, niin kuin Jesaja 64 sanoo. Että voi, aukaisisit nyt Herra taivaan ja astuisit alas maan päälle. Ja hän sanoo, lapseni se on tehty. Se on annettu. Minä annoin oman poikani. Ja joka uskossa ottaa hänet vastaan, halleluja. Hän saa astella elämään, jossa taivas on auki. Ja jossa pyhä henki on saatavilla. Jossa pyhä henki tahtoo toimia teidän kauttanne. Kysymys on siitä, antaudutteko te kokonaan siihen. Annatteko te kokonaan koko elämänne ja kaikkenne. Annatteko pyhän hengen täyttää sydämenne. Sillä taivaita ei ole suljettu, vaan taivaat on auki. Ja me elämme avoimen taivaan alla, halleluja. Heaven is open, himmel on öppen. Whichever language you want. Miltä tahansa kieltä sä käytät, se on sama sanoma. Taivas on auki sinun elämäsi yläpuolella. Ja jotain tulisi tapahtua perustavanlaatuista muutosta meidän elämässämme, kun me ymmärrämme, että taivas todellakin on auki, eikä se ole kiinni. Vaan kun minä alan elää siitä totuudesta käsin, että taivaat on auki ja missä minä kuljen, niin siellä taivasten valtakunta voi levitä pyhän hengen kautta. Sillä minä olen kytköksissä tuohon. Halleluja. Nyt sä sanot, Patrik, kuule, ei se on noin helppo. Kyllä mä oon monta kertaa koittanut rukoilla, eikä mitään ole tapahtunut. Onko sä muuten huomannut joskus, että jos sä menet kauppaan ja 10 metriä ennen liukuovia pysähyt ja huutelet vehnäjauhoa, niin se ei tule. Mutta jos sä astelet sinne, niin niissä on kyllä liiketunnistimet. Ja se ei ole vaan sun takia, koska sä oot kuuluisa, vaan se koskee ihan kaikkia. Paitsi kerran, kun minä voin, että se oli noloa. Minä menin kauppaan, kävelin pätkeihin niihin oviin ja silloin mä ajattelin, että nyt on kyllä laihduttu liikaa, nyt täytyy ruveta syömään, jos se liiketunnistimet enää näy meistä. Voi tavata. Koita sinne sitten evankelioida, kun joku pysähtyy auttamaan. Joo, kiitos, halleluja. Kun me mennään kauppaan, niin meidän täytyy luottaa siihen, että liiketunnistimet avaa ne ovet, halleluja. Sitten me mennään sinne. Kun me rukouksessa ja kaikessa toiminnassa me lähestymme Isää, niin me voidaan luottamuksella lähestyä häntä, sanoo Jumalan sana. Ja taivaan ovien liiketunnistimet näkee sinussa karitsaan veren, näkee hänen verensä, joka kuoli ristillä meidän puolestamme. Ja se on se veri, joka on avannut taivaan. Ja se näkyy sinun elämässäsi. Hänen työnsä näkyy sinun elämässäsi. Ja se on se, mikä on avannut taivaat, halleluja. Hänen verensä.
ristissä. Se on se, mikä maksettiin. Se on se täysin hinta, mikä on maksettu, jotta sinä ja minä eläisimme avoimen taivaan alla. Joten nyt, rakas ystäväkunta, nyt olisi aika heittää roskiin se meidän surkuttelu. Vaihtaa meidän surkuttelut ja meidän valitusvirrat karkelloon ja ilolaulun, halleluja. Koska taivaat on auki. Ne on ollut auki 2000 vuotta. Pyhä henki on vuodatettu. Sen sijaan, että me pyydämme, että hän tekisi jotain lisää. Aletaan me elää pyhän hengen täyteistä elämää. Alamme me elää sitä pyhän hengen täyteydestä käsin. Aletaan me elää elämää, jota voimme elää, kun taivaat on auki. Avoimesta taivaasta käsin, halleluja. Elämä alkaa näyttää toisenlaiselta. Se alkaa näyttää siltä, että kun sinä lasket kätesi sairasten päälle, ne tulevat terveisiin. Se alkaa näyttää siltä, että kun sinä menet paikalliseen ruokakauppaan ja poimit siellä appelsiinia, niin pyhä henki sinussa sanoo, että mulla on asiaa tuolle naiselle tuossa vieressä. Jos sinä olet antanut pyhälle hengelle, niin sinä et sano, että en minä halua, kun se on minun lapsuuden ystävä, vaan sinä antaudut, halleluja. Sillä työkululla ei ole mielipidettä. Näytä mulle vasara, joka sanoo, ei, ei, ei. Se sanoo vaan pam, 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 ja se paukuttaa. Ja niin tulisi meidänkin olla paukuttamassa evankeliumia kaikkialla. Ja kun pyhä henki meitä johdattaa jotain tekemään, niin me ei enää jarrutella, vaan me annetaan mennä. Ja me ymmärretään elävämme avoimen taivaan alla. Rohkeudesta käsin kohdataan ihmiset. Rohkeudesta käsin kohdataan ne erilaiset tilanteet. Mä sanon vielä yhden asian, sitten me kohta rukoillaan. Sillä mä kohtaan jatkuvasti myös sellaisen ajatuksen ja sellaisen ikään kuin vastalauseen, että joo, mutta Patrick, meidän täytyy odottaa. Meidän täytyy odottaa. Mutta kukaan ei ole vielä pystynyt kertomaan minulle, mitä meidän täytyisi vielä odottaa. Vaan Raamattu kertoo meille, että Jeesus on kuollut, hän on ylösnoussut, hän on noussut taivaallisiin. Pyhä henki on annettu, Jumalan sana on annettu. Meillä on kaikki, mitä me tarvitsemme täyttäyksemme meidän työmme. Itse asiassa Johannes 15:16 sanoo meille, että te ette valinneet minua, minä valitsin teidät, minä asetin teidät. Ja minun tahtoni on, että te lähtisitte liikkeelle. Eli Jumala on tehnyt kaiken. Että ei hän pakota, nythän Jumala odottaa, että sä lähtisit liikkeelle. Halleluja. Jos Jumala odottaa, Roomalaiskirja 8:19 sanoo, että luomakunta odottaa, ja sitten me odotetaan. Niin ei jää kuin yksi aktiivinen toimija. Se vanha kettu on saanut olla aktiivinen aivan tarpeeksi kauan. Ja mä en aio antaa sille yhtään enää etumatkaa, vaan aio sanoa ihan niin kuin Timo Närhi, rakas ystävä, sanoo, että nyt tulee nää vihollista lekalla pää. Ankara päänsärki viholliset heti aamulla. Amen. Halleluja. Miksi? Koska taivaat on auki ja meidän odottamisemme aika on ohi. Nyt se, mitä me tarvitsemme, on se, että me irtisanoudumme laiskuudesta. Ja siitä ihmeellisestä odotuksesta ja sitkeydestä, mikä on vallannut seurakunnan. Ja rohkeudessa nousemme julistamaan Jumalan sanaa. Mobilisaatio tapahtukoon, halleluja. Nouskoon Jumalan sana, ottakoon asemansa, ottakoon paikkaansa kuninkaan poikina ja tyttärinä, halleluja. Nouskoon he siinä kuninkaallisessa identiteetissä, siinä pyhän hengen voimassa, siinä pyhän hengen virrassa, halleluja. Ja rakas ystävä, sinä, joka olet 80 plus, niin älä sano, että Herra, nosta nuori sukupolvi, minä tahdon sinut mukaan. Minä tahdon sinut mukaan, koska Kaaleb oli 85 ja lähti vallottamaan vuoristoa. Niin minä annan, jos sinä tulet siihen minun johtamaan tiimiin, niin minä pistän nuo nuoret juoksemaan tasankoa. Ja sinä ja minä, sinä olet 85, me mennään ottamaan vuoristoa, halleluja. Koska se on Kaalebille tarkoitettu ja se on K85 aluetta, halleluja. Mutta kaikkea tarvitaan. Ja nyt on tapahduttava sellainen totaalinen ja täysi liike kannalle pano. Tässä Suomen Sionissa. Meidät on kaikki mobilisoitava. Meidät on kaikkien noustava, koska aikaa on todella vähän. Aikaa on vähän. Ja niin kauan kuin vielä aikaa on, niin kauan kuin päivä kestää. Ennen kuin yö tulee, jolloin kukaan ei voi työtä tehdä. Meidän on julistettava evankeliumi. Meidän on kerrottava. Meidän on laskettava kätemme sairasten päälle. Halleluja. Ihmiset sanoo mulle välillä hyvässä tahdossa. Patrick, kenelläkään muulla kuin vihollisella ei ole noin kiirettä. Tässä on nyt kyllä jotain. Tämä vähän ihmetyttää meitä. Mä sanon, että niin ihmetyttää minuakin. Siinähän se ongelma onkin, jos mulla kuin vihollisella ei ole kiire. Kyllä meillä pitäisi olla kiire. Jos meidät on valittu, meidät on asetettu ja meillä on annettu lähetyskäsky, niin kuin ihmisen poika ja niin kuin Jumalan poika sanoi. Niin kuin isä lähetti minut, niin minäkin lähetän teidät. Sinut on lähetetty. Sinut on lähetetty. Ja nyt me suljetaan meidän silmämme.
Jeesuksen nimessä, Herra, mä kiitän sinua tästä illasta. Mä kiitän siitä, että sana lupaa, mikään sinun tyköäsi tullut sana ei palaa sinun tyköäsi täyttämättä sitä tarkoitusta, jota varten sen lähetit. Joten tehköön tämä sana nyt työnsä. Herra, mä kiitän siitä, että jos täällä on niitä, jotka ovat eläneet ikään kuin ajatellen, että taivas on kiinni, niin nyt se valhe revitään rikki. Taivas on auki sinun elämäsi yllä, halleluja. Taivas on auki tämän paikan yllä ja sen tähden kaikki on mahdollista ja me saamme taivaallisista vastaanottaa tänä iltana hänen täyteytensä. Mutta Herra, kiitos siitä, että nyt ennen kaikkea me saamme varmistua kaikista tärkeimmästä asiasta. Herra, kiitos siitä, että jos täällä on niitä, jotka eivät vielä tunne sinua henkilökohtaisesti ja vielä eivät ole sinulle antautuneet, niin Herra, kiitos siitä, että sinä kannot ristin puulle kaikki meidän syntimme, kaikki meidän sairautemme. Ja sinun sanasi sanoo meille, joka suullaan tunnustaa Jeesuksen Herraksi ja sydämessään uskoo, että Jumala herätti hänet kuolleista. Hän on pelastuva. Kiitos, että se sana on myös tänä iltana kyllä ja aamen. Ja nyt minä puhun sinulle, joka olet täällä ja tiedät, että et vielä ole Jeesuksen oma, mutta tänä iltana tahdot antautua. Tahdot lähteä seuraamaan häntä, halleluja. Tahdot antautua Jeesuksen seuraajaksi. Jos sinä olet täällä, etkä vielä ole sanonut Jeesukselle, tule minun sydämeeni, ole minun Herrani ja minun pelastajani. Tämä hetki on nyt sinua varten. Ja mä pyydän, että sä nostat käteesi merkiksi siitä, jos tänä iltana tahdot pyytää Jeesusta elämääsi Herran ja pelastajana. Ja täällä käsiä nousee. Yksi käsi on noussut, kaksi kättä on noussut. Nostakaa vaan niitä käsiä, mä en nähdä. Haluan tahdon rukoilla teidän kanssanne ja teidän puolestanne. Kolmas käsi on noussut. Onko lisää ihmisiä? Neljäs käsi on noussut. Sellaiset, jotka tahtoo antautua Jeesuksen puolelle ja uudesti syntyä, halleluja. Tämä ilta on jonkun aivan uuden alkua sinulle. Sä et jättää kaiken vanhan, sillä Raamattu sanoi, jos joku on Kristuksessa, Jeesuksessa, kaikki vanha on mennyttä ja uutta on tullut tilalle. Neljä ihmistä on antautunut siihen kutsuun tänä iltana. Onko meillä vielä joku, joka siihen tahtoo liittyä? Niin nosta se sinun kätesi ylös, niin minä rukoilen myös sinun kanssasi. Ja me rukoillaan sitä, että Herra tulee sinun sydämeesi ja sen täyttää. Viides käsi on noussut. Kiitos Jumalalle, halleluja. Se on valtava ihme. Se on suuri ihme, kuin ihminen saadaan pestä täysin puhutakin kaikesta vääryydestä, kaikesta pahuudesta ja kaikesta pimeydestä. Ja aloittaa uuden elämän. Tehdään nyt niin, te saatte sitten tulla tänne vielä eteen puhumaan ihmisten kanssa, mutta rukoillaan nyt vielä tässä yhdessä pelastusrukous. Kaikkien teidän kanssa, jotka kätenne ovat nostaneet, joko fyysisesti näin tai sydämissänne, nostitte kätenne, niin mä pyydän, että yritetään rukoukseen, koska Jumalan sana todellakin sanoo, että jos sinä suullasi tunnustat Jeesuksen Herraksi ja sydämessäsi uskot, että Jumala herätti hänet kuolleista, niin sinä saat vastaanottaa pelastuksen lahjan. Ja me muut voimme rukoilla sen yhtä lailla, se rukoileminen ei ole vaarallista, mutta joka teet sen ensimmäistä kertaa, tiedät nyt siirryt kuolemasta elämään ja pimeydestä valkeuteen. Ja me tunnustetaan näin. Pyhä Jumala, minä tunnustan, että minä olen tehnyt syntiä. Mutta minä uskon, että sinä annoit oman poikasi, Jeesuksen Kristuksen, kuolemaan puolestani. Jeesus, tule sydämeeni. Ole Herrani, ole pelastajani ja Pyhä Henki. Kiitos, että täytät minut Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Ja Herra, mä kiitän siitä, että me saadaan vielä pyytää tässä ennen esirukouspalvelun siirtymistä, että Pyhä Henki, sinä teet suvereenin työn tässä salissa. Kosketat niitä ihmisiä, kosketat niitä ihmisiä. Mä pyydän, että hetken päästä voit nousta ylös, jos tahdot tähän kutsuun vastata, älä nouse vielä. Äläkä sit nouse vaan innostuksen vuoksi, vaan mieti, miksi sinä nouset. Mutta jos sä koet, että tämä sana tuli sinua kohti tänä iltana, ehkä jo alkaen sitä lasarroksesta asti, mutta sä tiedät, että tässä ja nyt, niin sinun elämäsi ei ole ollut ikään kuin apostolien tekojen jatkoa, vaan sinut vihollinen on saanut ikään kuin sinut alas painettua, sivuun ehkä siitä juoksusta, hidastettua juoksunopeutta, ja sä oot ikään kuin ajatellut, onko taivas mennyt kiinni minun elämäni yläpuolella, ja tänä iltana otit kopin tuosta sanasta, ja tahdot elää hengellä täytettyä elämää, halleluja, tahdot elää elämää täynnä Pyhää Henkeä, tahdot ottaa vastaan tämän totuuden, ja elää todeksi elämää, joka eletään avoimen taivaan alla, halleluja.
ja tahdot olla niin kuin Stefanos, joka tilanteesta huolimatta näki taivaan auki ja ihmisen pojan seisovan Jumalan oikealla puolella. Jos sinä tahdot astella siihen rohkeuteen, jossa julistetaan Jumalan sanaa, vaikka sinä olisi 100 vihollista sinun ympärilläsi, vaikka sen päivällispöydän ympärillä olisi viholliset sinua odottamassa, uhkaamassa, mutta tahdot astella siihen rohkeuteen, pyhän hengen täyteyteen, siihen elämään, josta täällä on julistettu tänä iltana, halleluja, niin mä tahdon rukoilla sinun puolestasi. Jos sinä, älä nyt nouse sit vaan sen takia, että muut nousee, vaan jos oikeasti tahdot nousta ja astella siihen elämään, niin se sinun fyysinen noususi osoittaa myös sitä, että nyt minä hengellisesti irtisanoudun minun ikään kuin siitä vanhasta passiivisuudesta. Minä astelen eteenpäin, halleluja. Minä pyyhin pölyt minun jaloistani ja minä astelen rohkeasti eteenpäin, jolla minä tahdon myös tuon elämän, jota tänään on julistettu Jumalan sanasta. Jos sinä tahdot sen, niin sit saat nousta ylös nyt yhdessä minun kanssani. Sillä mä tahdon rukoilla sinun puolestasi ja rukoilla sinun kanssasi, halleluja. Että tämä saa ikään kuin murtaa jotain sinun sisimmässäsi. Ja että pyhä henki saa tehdä työn sinun elämässäsi. Joten jos siihen tahdot antautua, niin nyt voit nousta ylös. Herra, mä kiitän siitä, että se joukko, joka nousee tässä salissa, saa astella eteenpäin etulinjan taistelijoina ja taistelijattarina. Herra, mä kiitän siitä, että kun he nyt fyysisesti nousevat ylös noilta penkeiltä, niin he myös hengellisesti nousevat. Ja sana sanoo, nouse ja ole kirkas. Nouse ja ole kirkas. Herra, mä kiitän siitä, että sinä kunnioitat tätä nousua. Sinä kunnioitat heidän uskon nousua. Ja herra, mä kiitän siitä, että pyhä henki saa yhtyä siihen. Pyhä henki saa yhtyä heidän nousunsa. Ole hyvä, pyhä henki, ja tee sinun työsi. Ole hyvä, tee sinun työsi. Älekkälä mantella hosta, hople mantula, hastala pakka, kiitos. Joo, purot alkaa virrata. Mutta isä, minä en tahdo, että täällä kastuu vaan varpaat. Isä, eikä minä tahdo edes sitä, että tulee polvikorkeuteen. Eikä lantiokorkeuteen, vaan isä, minä tahdon sellaisen virran. Minä annan ja pyydän isä sellaista virtaa, joka vie mennessään. Tulkoon sellainen pyhän hengen virta, joka vie koko salin mennessään. Hottela, hutulo, hontela, mahta, huila, lahapla. Kiitos, Herra. Astala, veetulo, hosta. Kiitos. Oi, tukkaasti haiveella hataamatta. Hutun kontela, hapa. Kiitos, Herra, siitä mitä teet. Kiitos, että nyt monenlaiset kahalet tippuu lattiaan. Klonks, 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 kun ne tippuu lattia, halleluja. Ja sinä puolet surutuhkan pois. Surutuhkan puoletaan pois. Ja tulee iloöljyä, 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 iloöljyä taivaasta. Halleluja. Ilo vapautuu, ilo vapautuu. Ja rohkeusvalta. Hatsa mandela, hoppa. Kiitos. Aamen. Siihen voi kiitos. Siellä on semmoinen virta taivaasta. Katsokaa. Kiitos. Siellä virta. Hutsa. Sanoi, oi, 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 kiitos, sinne meni, halleluja, kommene edeble, kommene flyttelong, kiitos, mutta ei se ole vaan häntä varten, se on kaikkea varten, ojennaudu koti taivaasta, ja muista, että taivas on auki, jota uskossa vaan vastaan, se mitä pyhä henki tahto antanut, ei tarvitse odottaa esirukouspalvelun, ei tarvitse odottaa, että joku laskee käteensä sinun päällesi, ota vastaan nyt suoraan pyhältä hengeltä se, mitä hän tahtoo tehdä, atsella niin varaksi, vai halleluja. Halleluja. Tuli langetkoon. Pyhän hengen tuli langetkoon. Pyhän Jumalan pyhän hengen tuli langetkoon tähän taliin. Sovare leekatsenaara. Loijerevetsä. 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 Mobilisoiva. Mobilisoiva pyhän hengen työ. Hoi hoi. Kiitos. Atsala vandela. Joo. Aamen. Kiitos. Halleluja. Juu. Ei me päästä ohi, siitä meidän on vähän pakko karkeloida vielä. Ihan vähän meidän on pakko karkeloida. Vasta sitten voidaan mennä esirukouspalveluun. Siellä jonkun parantuminen tulee nyt. Joo. Halleluja. Otsele veijä. Aletsiino votsira maija matsenoja.
kun Herran henki valtaa minun sydämeen, tahdon tanssia kuin David. Kun Herran henki valtaa minun sydämeen, tahdon tanssia kuin David. Tahdon tanssia, tahdon tanssia, tahdon tanssia kuin David. Tahdon tanssia, tahdon tanssia, tahdon tanssia kuin David. Kun Herran henki valtaa minun sydämen, minä taistelen kuin David. Halleluja! Kun Herran henki valtaa minun sydämen, minä taistelen kuin David. Minä taistelen, minä taistelen, minä taistelen kuin David. Minä taistelen, minä taistelen, minä taistelen kuin David. Ja minä voitan, kun Herran henki valtaa minun sydämen. Minä voitan kuin David. Halleluja! Kun Herran henki valtaa minun sydämen. Minä voitan kuin David. Minä voitan, minä voitan, minä voitan kuin David. Minä voitan, minä voitan, minä voitan kuin David. Sitten taas tanssitaan. Kun Herran henki valtaa minun sydämen, minä tanssin kuin David. Halleluja! Kun Herran henki valtaa minun sydämen, minä tanssin kuin David. Minä tanssin, minä tanssin, minä tanssin kuin David. Minä tanssin, minä tanssin, minä tanssin kuin David. Halleluja! Yes! Jeesus! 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 Halleluja! Amen! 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 Tämän voimallisen joukon on noustava. Sen on otettava paikkansa, halleluja. Ja nyt sinä muistat, että koskaan mene minkään orjuuden ikeen alle. Älä koskaan mene uskonnollisuuden ikeen alle, vaan pysy vapaana, halleluja. Joku vihollinen muistuttaa itseä sinua sinun menneisyydestä. Muistuta häntä hänen tulevaisuudesta. Sinun on kirkka se, halleluja. Me ollaan menossa kohti suurempaa kirkkautta, halleluja. Ja tämä maa kuuluu Jeesukselle. Ja nyt kun me aloitetaan esirukouspalvelu, niin te, jotka nostitte käteen pelastuskutsua, tulkaa tänne vielä. Me siunataan teitä. Me tarvitaan auttaa teitä eteenpäin. Ei tarvita teitä yksin. Ja sinä, joka olet sairas, halleluja. Täällä on joku, jolla on polvi. Lumpio on rikki. Löydä paikkasi tuolta. Täällä on joku, jolla on aivo. Tuolla semmoinen niin kuin kasvaimen jäljiltä jotain vajaatoimintaa. Se on leikattu. Mutta siitä jäi jotain kränää, jotain semmoista rikkinäistä. Löydä paikkasi täältä. Ja sitten joku, jotka sä oot kaksi joo, eli toissa päivänä palannut sairaalasta verenpaineen vuoksi. Tule tänne, Herra, hän tahtoo parantaa, halleluja. Se koskee meitä kaikkia, mutta nämä kolme erityisellä tavalla näytettiin. Joten pyydän, että täällä paikalliset esirukouspalvelijat, halleluja, tulkaa mukaan. Ja me julistetaan ihmistä elävää. Jumala on vaan huikkantilo, hottelamanta. Kiitos, astolamantala, hepsa. Kiitos, juu. Ja varsinkin sitten vielä kaikki, jotka on täyttänyt pyhällä hengellä, niin kyllä tänä iltana saadaan astella avoimen taivaanalle, joka ikinen täyttää hänen pyhällä hengellä, halleluja, koska se on se, mikä sieltä tuli, kun taivaat avattiin, hänen pyhä henkensä. Kiitos Jumalalle. Aloitetaan siis esirukouspalvelu näillä sanoilla. Aamen. Halleluja. Amen. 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 Jos oltaisiin entisessä maailmassa, niin kysyisin, että mistä lähteestä veli on ryyppäillyt. Ja kyllä täytyy sanoa, että oli virkistävä, voimaannuttava, vahvistava sanoma. Ja täytyy sanoa, että niin kuin kuuluisa ajattelija sanoi, Hannu-Heikki Hyppinen, että miksi olla normaali, kun voi olla oma itsensä. Ja
Se menee niin kuin putkeen. Aamen. Tehdään sillä tavalla ennen kuin tule Patrick ja ota tuota kihlattusi siihen viereen, niin siunataan teitä ja erikoisesti tuo Kenian matka. Minä muistan vuosia sitten, nostan vaikka ihan hetkeksi ylös, niin muistan vuosia sitten tällaisen lauseen, jota en silloin vielä tajunnut. Tuletko Kallionpää Martti myöskin tähän ja Timo, jos tulet, oho, tsaap raadiala kontto. Niin Susette Hatting sanoi minulle, että Markku, sinun pitäisi päästä Afrikkaan, että sinun tajuntasi laajentuisi. Ja minä ajattelin vähän eri tavalla tuosta tajunnan laajentumisesta siihen aikaan. Ja hän tarkoitti sitä, että siellä missä ihmiset todella tarvitsevat ja ovat Jumalan varassa, niin se uskon ulottuvuus on ihan eri tasolla. Siellä ihmisten elämässä tapahtuu ihmeitä, merkkejä, asioita ja siellä ei kiinnitetä mihinkään tällaisiin epäolennaisiin, kehällisiin asioihin huomiota, vaan ollaan ytimessä. Ja sen takia uskon, että myöskin Patrikin ja Marian palvelutehtävässä Afrikka näyttelee sellaista hyvää osaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että nuorempana ja pikkasen notkeampana, niin samoja hyppyjä olisin kaivannut kyllä ihan omaan elämäänikin. Sehän Lestadiolaisissa oli kuivat hypyt ja märät hypyt, että siinä vaikka ei ollut voiteluakaan, niin hypättiin kuivia hyppyjä sitten, mutta hypyt on tärkeitä, mutta Martti, jos johtaa ja Timo johtaa, niin siunataan heitä ja siunataan tuota palvelutee. Joo. Halleluja. Isä, kiitos siitä, että sinun nimessäsi me saamme olla siunaamassa tätä nuorta paria Afrikkaan. Jeesus, me pyydetään, että sinun voitelusi yhä vahvistaa häntä. Voitelusi avaa valtavia näköaloja myöskin siellä ihmisten sydämiin ja ihmisten elämään. Kiitos, että se sana, jonka lasket Patrikin sydämelle, se saa tunkia läpi afrikkalaisten mieleen, ajatusmaailmaan, sydämen maaperään. Voitele hänet siellä julistamaan. Ja me rukoillaan, Herra, varjele maanteillä, varjele rosvojen keskellä, varjele kaikella tavalla tuo matka niin, että siitä koituu ikuista hyötyä, iankaikkiseen elämään. Herra, kiitos, että sinä kutsut, sinä vahvistat, sinä armoitat ja sinä annat henkesi voitelun levätä heidän matkansa ylle ja kaikkien niiden työntekijöiden ylle, joita he siellä tapaavat, Jeesuksen nimeen. Katsokaa minun palvelijani. Te olette olleet vasta pienten alkujen päivissä sille, mitä minä olenkaan varannut teitä varten. Olen nähnyt teidän uskollisuutenne. Olen nähnyt teidän rakkautenne. Olen nähnyt teidän antautuneisuutenne. Ja minä tiedän, minä tunnen teidän sydämenne ja sen antautuneisuuden, jolla te olette minua palvelleet ja palvelette. Ja katso, kaiken minä olen jo palkinnut ja tulen vielä voimallisemmin palkitsemaan. Te tulette kirkkaudesta kirkkauteen vaeltamaan. Te tulette astumaan sisälle minun suurempaan läsnäolooni. Te tulette astumaan suurempiin voittoihin. Te tulette näkemään sellaisen elonkorjun väärä viikko tässä maassa ja maailmanlaajuisesti, että Suomi tulee olemaan tämä maa, jota minä niin rakastan, tulee olemaan siunaus koko maailmalle. Ja minä nostan nuoren polven, minun nuori armeijani sukupolvi nousee minun eteeni niin kuin kaste aamuruskon helmasta. Te tulette näkemään, nuoret nousevat, nyt on nuorten aika. Nuoret ottavat sen paikan, jonka minä olen heidät kutsunut. Ja minä varustan heitä ja minä varustan teitä. Sen tähden kiittäkää, ylistäkää. Suuret ajat ovat edessä. Voimalliset ajat ovat edessä. Herätyksen ajat ovat edessä. Ja minä vuodatan henkeni niiden ylle, jotka minua janoavat ja kaipaavat. Isä, Jeesuksen nimessä. Mä aivan erikoislaatuisella tavalla, niin kuin Martti, rakas veljemme, pyysi Patrikin ylle nyt tuolle Kenian matkalle erikoista voitelua, erikoista varjelusta. Hän menee todellakin niin vaarallisille alueille, että hän tarvitsee aivan erikoislaatuista varjelusta. Anna ja laske Pyhä Henki meidän itse kukin sydämiin, että me tulemme tuon matkan aikana rukoillen siunaamaan Patrikia Jeesuksen Kristuksen väkevässä ja voitollisessa nimessä. Halleluja.